Eurooppa-päivää vietetään torstaina 9. toukokuuta ja sen kunniaksi mä ajattelin tulla tsekkaamaan, että mitä sillä EU-rahalla oikein täällä Keski-Suomessa tehdään. Tässä mun selän takana on VTT:n Jyväskylän toimipiste. VTT on yksi suurimpia EAKR, eli Euroopan aluekehitysrahoituksen saajia Keski-Suomessa. Jani Lehto, tervetuloa mukaan ja kerro vähän, minkälaisia asioita täällä tehdään. Kiitos. VTT on valtion omistama tutkimuslaitos ja meidän tehtävä on tuottaa yhteiskunnan ja yritysten hyväksi tieteeseen ja tutkimukseen liittyviä tuloksia. Tänä päivänä puhutaan paljon viheliäisistä ongelmista tai globaaliongelmista, jotka ihmiskunnan pitää taklata. Ja moni näistä ongelmista tuntuu liittyvän niihin materiaaleihin, joita me käytetään ja siihen, että ne ei ole kestävä ratkaisu pitkällä tähtäimellä. Meidän tehtävä on nyt miettiä haastelähtöisesti näitä isoja asioita ja tästä mulla on esimerkiksi muutama hyvä esimerkki tästä EAKR-rahoituksesta, että tämä on melkein se tärkein pointti tässä kaikessa, että me ollaan voitu tällä EAKR-rahoituksen avulla niin tehdä paljon tutkimusta, mikä tavallaan on tämmöisen soveltavan tutkimuksen eturintamassa tavallaan aikaansa edellä tutkia asioita, mitkä ei ole välttämättä vielä ihan ajankohtaisia, mutta ovat hyvin lähellä sitä. Yksi hyvä esimerkki tästä, mitä tehdään tästä täällä paikallisesti, se, että meillä rakentuu tämä Nova-sairaala tänne, niin siinä ollaan lähdetty yhteistyössä miettimään, että minkälaisia biopohjaisia tuotteita voitaisiin tähän uuteen Nova-sairaalaan tuoda esimerkiksi korvaamaan muovia ja miten siellä voitaisiin esimerkiksi sitten, antibioottiresistenssiä taklata erinäköisillä uuden sukupolven tuotteilla. Meillä täällä Jyväskylän VTT:llä on ihan maailmanluokan osaamista puukuitujen suhteen. Mä luttasin teidän verkkosivuilta ja siellä puhutaan seismisestä läpimurrosta. Meidän tällä rahalla muokkaama ympäristö, niin se on ollut monessa hankkeessa keskiössä ja tälläkin hetkellä meillä pyörii yli 30 yrityksen kanssa tämmöinen iso ohjelma, platform, missä etsitään vaihtoehtoja tuomaan erilaisia biopohjaisia tuotteita korvaamaan muovia, esimerkiksi selluloosapohjaisia tuotteita. Ja tämän avulla me ollaan voitu nousta tavallaan maailmanlaajuisesti tällaisen vaahtotutkimuksen kärkeen. Meillä on isot globaalit brändit tullut tänne meille kehittämään omia tuotteitaan meidän kanssa. Tekstiilikuidut, se on iso teema tällä hetkellä metsäteollisuudessa, että meillä on tuossa Äänekoskella Metsägruppi on lähtenyt tekemään tekstiilikuitu oma pilottilinjansa. Meillä täällä Jyväskylässä on spin-off-yritys täältä VTT:ltä lähtenyt nimeltään Spinnova, joka tekee kanssa selluloosasta tekstiilikuitua. Ja selluloosastahan, siitähän on niin moneksi, niin kuin äsken puhuttiin, että siitä voi mennä tekstiiliin. Mutta ei jäädä pelkästään siihen, vaan lähdetään kaiken näköisiin komposiitteihin ja jopa elektroniikkasovelluksiin. Biohajoavuus ja kierrätettävyys, että ne on niitä isoja teemoja tulevaisuuden materiaaliratkaisussa. Tähän tyyliset asiat, niin kuin tämä tekstiilikuitu, niin toki se vaatii paljon osaamista, mutta myös sitä kykyä ja halua ajatella asiaa vähän eri tavalla uudesta näkökulmasta, että se on ollut hirmuisen tärkeää näissä kaikissa. Et tästä on nyt muutama hyvä esimerkki. Ensimmäinen on tämä, että me aloitettiin vuonna 2013 tämmöinen aurinkoenergiaan ja tuulivoimaan liittyvä hanke täällä EAKR-rahoituksessa täällä Jyväskylässä, missä mietittiin sitä, miten aurinko ja tuuleminen ja kasvaminen vaikuttaa energia- ja lämpöverkkoihin. Ja tämä tehtiin siis aikana, jolloin yleisesti nähtiin, että näillä ei kyllä ole minkäännäköistä tulevaisuutta ainakaan Suomessa. No, tästä hankkeen seurauksena siitä kasvoi iso valtakunnallinen strateginen tutkimusalus Neocarbon. Ja sen Neocarbonin tiimoiltakin niin on syntynyt kaksi spin-off-yritystä, Solar Foods ja Solar Power, ja sen avulla on tuotu paljon uutta tietoa sekä auringon ja tuulen mahdollisuuksista että myös hiilidioksidin hyötykäytön mahdollisuuksista. Yksi näistä keskeisistä ihmiskunnan ongelmista tällä hetkellä on proteiini ja ne proteiinilähteet, joita me käytetään. Teillä on tähänkin asiaan ratkaisu, eikö vaan? Kyllä, että meillä on omalta osaltamme siihen pieni pala annettavana. Eli me ollaan täällä yhdistetty nyt tällä EAKR-rahoituksella tämmöinen biotalouden ja hyönteistalouden yhteishanke Vinsects, jossa mustia sotilaskärpäsiä kasvatetaan tällaiseksi rehuissa käytettäväksi proteiinilähteeksi. Tällä hetkellä näyttää, että moni hanke on menestyksekkäästi menossa eteenpäin.
jos kaikki toteutuu niin kuin te toivotte, niin miltä maailma näyttää vuonna 2020 tai vuonna 2030? Lähdetään vaikka siitä, että jos ajatellaan, että asioita, mitä me tehdään kuitututkimuksessa, niin vuonna 2030 meillä on enemmän työpaikkoja Suomessa, Jyväskylässä ja Keski-Suomessa. Me saadaan enemmän vientituloja uusista lisäarvoisista selluloosatuotteista. Me ollaan kehitetty uusia tuotteita tekstiilimarkkinoille, uusia tuotteita komposiittimarkkinoille, uusia tuotteita jopa elektroniikkamarkkinoille. Me ollaan tuotettu uusia lisäarvoisia tuotteita LinkedInistä ja niin poispäin. Me ollaan entistä energiatehokkaampia, meidän hiilijalanjälki on pienempi, me käytetään aurinko- ja tuulivoimaa enemmän, me ajetaan aurinkoautoilla ja biokaasuautoilla. Me käytetään hyönteisiä proteiinilähteenä. Eli hyvin mielenkiintoisia tulevaisuuden näkymiä pelkästään siinä aiheessa teemoja, mitä me täällä tehdään.